Ajan henki. Varjele meitä pohjattomalta ahneudelta, perintätoimistoilta, pikavippibisnekseltä, pokeriteollisuudelta ja Pohjois-Atlantin puolustusliitolta. Varjele meitä jatkuvan kasvun harhalta ja pätkätyön kurimukselta. Varjele meitä markkinaliberalismilta, lääkefirmoilta ja turhilta diagnooseilta. Varjele meitä lyhytnäköisyydeltä, Milton Friedmanilaisilta vapaan markkinatalouden kvartaaleilta ja ennen kaikkea heidän tarkkaampujiltaan, suorasuuntaustykeiltään sekä salkkuja napsauttelevilta Excel-taulukkomiehiltään. Varjele meitä E-tunnuksilta ja Eines-ruuilta. Varjele meitä laatikkoviineiltä. Varjele meitä itämafialta, länsimafialta, hampurilaisketjuilta ja muulta järjestäytyneeltä rikollisuudelta. Varjele meitä miljonääriäideiltä ja muilta viharikoksilta. Varjele kaikkia isiä ja äitejä, sillä kotikasvatus on tärkeintä. Vaik mä en oo tietäjä, mä tiedän et meitä vedätetään roskaruualla, elätetään verorahoissa, elätetään, pelotellaan medialla joka puolella taivaan alla. Kattoo mainosmaailmaa, hiffaa tasan tarkkaa rahan valla. Nykyyhteiskunnas ei tääl kukaan meistä oo turvas. Surmas sormenjäljet passis meidän vapauden. Alexander Stubb haluu Suomi pojat marssimaan. Se on pelkkä valssivaa, paholaisen kaanevaa. Lupaa sulle hyvää, mut sä päädyt onnellaan. Jonka jälkeen glukoosis pigu, se on tärkeä. Mäkkäristä lue haittavaikutukset läppäristä. Ette ylläty ku THL:n kusetuksista. Valtiolla on huumeet, miksi sä syytät mua mun budipuskista? Varo mitä Pekka huutelee sulle puskist. Meinaan tuskin sulla on varaa olla klesana, ku ekana näis juhlis sut kulutetaan puhki. Ei mitään eläkettä, vaan työelämästä stuhti. Mut ne muistitikku täynnä eri formaatteja. Tää menee teille kaikille, kenet se valta vei. Vanha mies, jolla on Alzheimer-vapina, kertoo meille miton kapina. Tietotulvaa hukkuu YouTube-rapina. Vapaa on vaan umpihanki, vitu napina. Kvartaalinarkkarit ja ikeanistit. Orjatori helppo heikituus, liberalistit. Äidinmaidos imetetään kapitalismi, jolla turhautetaan, murhautetaan idealistit. Ja viihteenorjat lihotetaan pikkusuolaisilla, kun mainosmiehet varustetaan vittu kuolaimilla. Nyt langanpäätä saa etsii kaikulua taimilla, ja mainostaukoon varustauduu kuulosuojaimilla. Kravatti katkoo pidemmän päälle hapen kulkua aivoihin, samalla kun globaali itsetuntomme valuu lattiakaivoihin. Lakataan kapinoimasta, lait hakataan takaraivoihin. Itsemurha toimiva lääke monipuolisiin vaivoihin. Kaikki on takaperi, kaikki on ylösalasi, kaikki on kaupan. Lääkärit myy lääkkeitä, juristit myy oikeutta, poliitikot itseään. Marketit myy syöpää, kirkot myy totuutta, YK myy rauhaa. Koulut myy tutkintoja, mediat myy pelkoja, ihminen myy itsensä. Toiset juoksu pyörässä, toiset keskittyy lihomiseen. Niin siinä syy pankkijärjestelmän kiromiseen. Köyhä baari Mikko ei haluu täällä päästä sinoineen. Samalla luottaa sokeasti meiltä varastaa vaan iso nimeä. Tää on liian laaja, ei tästä voi edes kirjoittaa. Mut kai sä vittu tiedät mitä inflaatio tarkoittaa. Silti urpot syyttää kerjäläistä, joka hengaa seiksinä. Kaiken näkevä silmä on meidän sukupolvi.